Kallioniemen rantamaisemaa. Kesäkoti Kallioniemen upea kuljetusalus. Tällä siirrytään tuolta mantereen puolelta tänne saareen. Sekä Karhusaaresta että tästä lähirannasta. Keittiö, ruokasali ja sauna on tuolla alakerrassa. Ja sieltä löytyy myöskin sitten laituri, mistä pääsee uimaan. Ihana mietiskelypaikka. Kuunnella aaltojen liplatusta. Asuinrakennuksen takakuisti. Täällä on hienot uudet tilat. Kirjastohuoneen ikkunat näkyy siinä. Ja tietenkin on kahvinkeitto ja teekeittomahdollisuudet. Juomat pysyy kylmänä. Isompi asunrakennus. Tämä on ahkerassa käytössä. Tässä on 9 eri huonetta. Yhden hengen ja kahden ja neljän hengen huoneita. Ja löytyyhän siitä vessakin. Ja tässä on oikein kunnon portaat tuonne grillipaikalle. Tosi hyväkuntoiset ja tukevat kaiteen kanssa. Täältä löytyy grillipaikka ja iltanuotiopaikka. Täällä on mukava istua iltaa ja kuunnella veden kohinaa ja tuulen huminaa. Asuinrakennus vielä täältä rannan puolelta. Keinut löytyy. Tikkapaikka löytyy. Ja riippumatta oleiluun. Ja tämä rakennus on paviljonki. Ja siellä pidetään erilaisia juhlia ja kursseja ja läppäriviikon tapahtumia. Vielä keittiörakennus ja saunaranta. Keittiön puolesta rantaa tässä. Vajarakennus ja sitten täältä löytyy tämmönen kompostoiva WC. Oma toimi lomalaisten keittiö. Täällä on vielä toinen kompostoiva WC ja hyvät käsienpesupaikat. Tässä on majoitustila Poukama. Aivan ihana huvila. Esiintymis- ja tanssilava. Ja voi siinä vaikka aamujumppaakin. Myöskin majoituskäytössä. Siinä se meri aukeaa ja tästä pääsee uimaan ja vaikka soutelemaankin. Uudet hienot kyltit on tänne tullut tämän kesän aikana.